Kyllä jonossa. Tulla jonossa. Kyllä me ollaan niin punk, että jos sulla täällä on punk, niin kyllä se ollaan me. Jos on 40, niin se on ihminen 40 ja se on Mä antaisin mun telkkarin pois jonnekin, jos jaksaisin. Ja hautaisin mun radion mun kaappiin, jos pystyisin. Kun sunnuntai taas räjähtää mun tajuntaan sisälläpäin. Laullimainen ja suomuinen